järjen veit, ja minusta orjan teit, kun lempes annoit. Ja kestävän sen vannoit, mut se kestikin vain hetkisen, suruksi vaihtuen. Sun huultes hurmaa, oli valhetta vain. Tämä oli pieni pätkä kahvin orjuuttavasta vaikutuksesta. Ja lehmät on taas todistamassa. Niin se on tyttöparka jäänyt koukku. Ollut yli 60 vuotta siinä koukussa. Ei maha mitään. Elämä ilman kahvia on. Kun talo ilman aittan polulla astelevaa emäntää.